Joo, miten menee, se on täällä ja tänään meillä tuli postista tämmöset. Eli näiden avulla saadaan vannetta autosta ulospäin tuon verran. Nämä on 2 tuuman spacerit, eli 51 milliä. Aika miehekkään kokoiset. Tai silti niin miehekkään, kun siinä, jos olette nähnyt Chop Shoppia, niin siinä oli semmonen bangladesilainen leepu, niin se pisti aina semmoset kunnon metrin spacerit. Tänään ei ole kyllä mitään verrattuna siihen. Mutta yhden mokan mä huomasin. Mä en olekaan tilannut semmosia, että missä oli tässä se keskityshommeli. Että saa vanteen keskitettyä paikalle. Eli tää pitää pulttien avulla keskittää. Toivon mukaan se silleen saa, koska se voi jäädä täristä, että jos vanne jää vähän sivuun, niin siellä sitten täristää nopeuksilla. Mutta katsotaan ja koitetaan. Niin ja tuli mulle sitten, mitkä auton puolelle tulee ne keskitysholket tähän näin. Mutta ne oli mennyt paketissa palasiksi, että niillä ei sitten tee yhtään mitään. Mutta pitää rengasliikkeestä hakea semmoset tuuet, koska ei ne paljon maksa. Mutta nää pitäisi lähteä nyt koittamaan sovittamaan tuonne Mondeoon. Koska Mondeossa on ihan vääränlaiset vanteet. Tai siinä on se ET. ET on ihan väärä, että ne on ihan liian sisällä siellä autossa. Ja nyt mä ajattelin näille koittaa, että jos se tulisi sopivaan kohtaan. Yksi on sitten, että hommaa vanteet, missä on oikea ET-arvo, ettei tarvi mitään tämmöisiä spacereita. Eiköhän mennä pihalle ja koitetaan. Joo, eli nyt tässä on ilman spaceria tää vanne. Tää jää kyllä aika sisälle tuonne. Tuonne noin. Ei oikein sovi kyllä. Sovi ollenkaan. Mulla on nyt tässä tää spaceri kädessä. Ja kun mä pistän sitä vannetta vasten, niin se tulee tuon verran yli. Saa nähdä, onko nää liian paksut. Mutta toisaalta mä pystyn kyllä tätä, mikä tämä on, Kaarilevike Fender Flail, mikä tää, pystyn vääntämään näitä kahta vähän sisälle päin, että tää taipuu enemmän ulospäin. Niin sillä saa kyllä fiksattu, jos on liian leviä tällä. Mutta koitetaan paikalle tätä ja katsotaan, miltä se näyttää. No niin, nyt on spaceri paikalla. Ja se tulee kyllä aika hyvin. Hyvin nyt tuo vanne tuo. Katsotaanpa ottaako kiinni, kun mä vähän käännän. Mä uskon, että se on noilla ihan hyvä, jos sikin vielä sitten hommata oikeilla spekseillä vanteet. Koska nämä vanteet on alun perin ostettu Focukseen ja siihen ne on aika jepa. Mutta Mondeossa ei oikein. Pitää katsoa, että jos jossakin vielä sitten ostaa kunnon vanteet. Ja mä en nyt taakse tilannut vielä mitään spacereitä. Tänne pitää joku spacerit, mutta ei niin isotko eteen. Eessä ne oli 2 tuuman nyt, minkä mä pistin tuonne. Sammutetaan muuten tuo auto, koska täällä on polttoainetankki aika tyhjä. Joista pitää madaltaa toki
tuolta takaa aika paljon. Koska nyt on purettu se seinä pois ja akut ja passut ja kaikki täältä pois, niin täällä on aika tyhjää. Ja sitten pitäisi repiä nämä kaikki tarrat täältä pois. Kaikki tarrat hiitee. Ja katsoa mitä tälle ulkonäölle tekisi muuten. Mitäs teillä on jotain ehdotuksia mitä tälle ulkonäölle tekisi? Niin heitä ihmiset tuonne kommentteihin. En tiedä jatkaisiko tätä teemaa vai heittäisikö tonkin pois vai miten tekis? Mä oon avoinna ideoille nyt ja näin edespäin. Ja ransittiinkin tuli muuten justi uudet renkaat. Talavirenkaat. Voi senkin ottaa nyt ajoon. Uuden karkeat Kiinan kitkat. Vaikka ei täällä kyllä mikään hirveen talvikelit tohon, mutta nyt on ainakin renkaat, jos tulee talvikelit. Koska täällä on vielä kesäiset alla. Mutta mä teidän lopettaa tämän videon tähän. Paina tykkäsit ja jos haluat tilata lisää, tilaa lisää. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!